Oikein hyvää huomenta kaikille. Tässä mä odottelen kaveria. Käytiin äsken saattaa se kouluun ja se vaan katosi jonnekin sen villorinsa kanssa. Mä vaan odotin, mutta ei se sieltä sitten enää takas tullut. Mä olisin kyllä halunnut lähteä kouluun mukaan, mutta toi naru jatke sanoi, että ei kuulemma, ei tänään ei käy. En mä ymmärrä. Olisin kyllä mennyt, ihan mielelläni. Mutta sitten se lupasi, että käydään kaupassa. Mä tykkään tosta kaupasta. Eikä siinä mitään, sitten lähdettiin kotiepäin. Tässä mä vähän uskuttelen näitä viestitolppia. On meidän aika mehevät juorut jätetty. Oon mä nyt tässä itekin ehkä jätin yhden tai kaksi pastajuorua. Ja miettikää kesken kaiken viestinkirjoituksen. Mä näin tommosen otuksen. Ja noita otuksia on meinaan sitten paljon. Se on tollanen ihmeellinen vekotin, että aina kun mä lähden sitä jalkaamaan, niin se niinku lähtee ylöspäin. Ja sit se vaan niinku puff, patoaa. Ja mä en pääs sen perään. Mä en kyllä.